Hei, taas on kaikki vakulaiset ja tervetuloa uuden videomuotoisen asian. Okei, mitä? Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä ajattelin, että mä voisin kouluttaa, koska mä en ole tehnyt sitä pitkään aikaan, ja mä ajattelin, että mun mikissä on jotain mönniä. Mä haluan ton pois. Että millä mä nyt saan sen? Tällä kynällä. Okei, ei. Se menee vaan pidemmälle tuonne mun mikin sisällä. Mun mikissä on nyt mönjää. Toivottavasti se ei haittaa. Hetkinen, eihän mun vielä pitänyt lähteä mihinkään. Vai pitikö? En mä tiedä, mutta on siis koulutusvideo. Mulla on tässä tää tämmönen hieno Mustangi, joka osaa niinku pukittaa. Niin, joo. Ehkä me mennään tähän videoon. Mä ajattelin, että mä voisin tällä kertaa aloittaa naraset täältä, kun mä en oo aloittanut näitä täältä varmaan 100 vuoteen. Joten miksi ei? Ja mä haluan sanoa, että tää on video, mutta tässä ei oo mitään. Mitään semmoista, mitä niin kun, jos te ette katso tätä loppuun asti, niin tän elämä ei niin kun, häirinny siitä. Tai se ei niin kun, haittaa, jos te ette katso tätä. Mitä mun piti tehdä? Tää ei ollutkaan se rase. Tää oli se suunnistusjuttu. Nää suunnistusjutut on vähän ärsyttäviä. Tai niinku välillä mä en haluisi tehdä näitä välillä. Mut sitten, koska näissä saa XP:tä vähän ees, niin sitten mä kuitenkin teen näitä. Jos mä tänään jaksaisin tehdä vaikka 5 rasea ees. Okei, kyllä mä ehkä vähän enemmän kuin 5. Jos mä teen 5 rasea, niin sitten tästä tulee joku 2 sekunnin video. Tai no, en mä tiedä haittaisiko, jos tästä tulisi 2 sekunnin video. Koska sitten ketään ei ainakaan kuluttaisi niitä elämää siihen, että ne kattois tätä jotain monta minuuttia. Moi. Mitä kuuluu? Mä ajattelin pitää tämmösen ASMR-paussin tässä. Hioppaa. Haluatteko tietää hienon jutun? Jos teillä on ikinä tylsää niin kuin raseen tekemisessä ja sitten haluatte jotain jännittävää, niin mutkitelkaa tälleen samalla kun teette sitä rasea. Niin sitten sit tulee heti paljon jännittävämpää, koska sitten ohjaamisesta tulee paljon hankalampaa ja sitten ette ikinä tiedä mitä saattaa tapahtua. Ja te saatte sitten saada siitä tavallisesta rasesta paljon hienomman kokemuksen. Plus sitten, että saatte niinku tehdä jotain muutakin kuin vaan ei mitään tekemistä. Tai niinku, mitä tässä rasessa sun pitää vaan kääntää muuten niinku tätä normaalia reittiä. Mut sit jos sä mutkittelet tälleen, niin sit sun pitää sen mutkittelemisen lisäksi myös ohjata sitä normaalia reittiä. Niin se on paljon hankalempaa ja sit se on paljon mielenkiintoisempaa. Okei, mä en tiedä mitä mä just selitin, mutta jos toi oli sun mielestä hyvä idea, niin kokeile ihmeessä. Ette tiedä mikä laulu toi oli. Haluatteko tietää jotain siistiä? Mä tiedän, että ette halua, mutta mä kerron kuitenkin. Mä muutan omaan taloon kohta. Tai no, muuten mun kaverin kaa taloon, mut kuitenkin se on niinku silleen, tiedättekö, muutan pois mun vanhempien talosta. Silleen se ehkä on helpompi. Mitä? Mä en just feilannut tuota. Okei. Niin, mä muutan pois mun vanhempien talosta. Ja mä ajattelin kuvata siitä jotain vlogia tai sellaista, että saatte nähdä vähän mitä tapahtuu. Mut niin. Jos ette halua nähdä sellaista, niin disliketkää tästä videosta, niin sitten mä tiedän, että ette halua nähdä sitä.
Mutta jos haluatte nähdä sellaisen, niin likätkää tästä videosta. Niin sitten mä tiedän, että haluatte nähdä semmoisen vlogin. Ja muutenkin, vaikka teillä olisi ihan sama, niin likätkää tästä videosta, niin mulle tulee hyvä mieli. Paitsi jos te haluatte dislikeä, niin kai te voitte sitten dislikeäkin. Mut sit mulle ei tule niin hyvä mieli. Mut ihan miten vaan. Ihan tälleen vaan Anni on niinku kiva tyyppi. Kannattaa tykätä Anniasta. Tää chattien kirjoittaminen samaan aikaan kun ohjaa, niin se ei oikein. En oikein vieläkään tiedä, mitä mieltä mä oon näistä tähtiloista ja näistä kisoista. Tai niinku, tää on ihan ok ja ne kaikki muut on ihan ok, mutta se, missä pitää pujotella niitä tikkuja, mä vihaan sitä yli kaiken. Ja mulla ei vaan oo motivaatiota tähän yhtään. Joten niin kun, tää on ihan sama, mitä tässä tapahtuu. Kunhan mä vaan niin kun saan nää kaikki jutut. Niin kun, ihan sama, miten mä meen, koska mä en jaksaa. Miksi tää ei niin kun, vaan voi silleen antaa näitä mulle helpommin, näitä nuolia? Mut sit se on rasittavaa, kun tekee sen vastustajan kaaton saman kison. Niin sit on niinku pakko käyttää aivoja, sit on niinku pakko silleen ajatella. Mut sitten tossa ei onneksi oo. Niinku mikä ongelma nyt tällä hevosella oli tän kisan kaa? Ei tää yleensä on näin vaikeeta. Yleensä tää on ihan yksinkertaista tehdä tää kisa. Paitsi välillä tai yleensä se heinäpaali käytä vaan silleen, että mun hevonen vaan jää kiinni niihin ja sitten sinkoilee niistä raunoja silleen piung pong piung pong. Niin kuin tässä kohdassa. Mutta muuten niin kuin, ei yleensä ollut mitään ongelmia. Tai yhä tää hevonen kääntyy silleen paljon nopeammin kuin noissa kaikissa muissa. Mitä? Okei, nyt te näette, kun mä oon tryhimoodissa. Koska tässä on pakko tryhätä, koska muuten tää ei niinku onnistu. Mä tarvin nyt sellaista intense musiikkiakin tähän mun tryhäämiseen, koska muuten ei tässä oo mitään järkeä. Kyllä SSO-takin voi tryhätä. Tai niinku miksei vois. Ei paljon toi hevosen kouluttaja maksaa. 300. Are you crazy? Are you crazy?
crazy, mitä bisnestä toi on, kun tollaset hinnat on. Luulet sä, että kukaan ostaa sulta yhtään mitään? Ei varmana muuten osta. Mä en tiedä, miten mä onnistuin tässä, mutta mun koulutusvideosta taitaa taas tulla tämmönen mini meet and greet video, koska mä oon taitava. Miten tyypit voi laittaa meidän yhteiskuvia koneen taustakuviksi? Toi on niinku siistii mun mielestä silleen, tai niinku tiedättekö, mun SSO-hahmo teidän koneen taustakuvassa. Noran vilkutus pääsi videoon. Kaikki vilkuttaa. Vilkutis. Okei, nopea shoutoutti Noran kanavalle. Nora Soundcat. Käykää katsomassa se. Mä en tiedä mikä ongelma mulla on tänään, mutta mulla on ongelmia. Tolleista poistutaan tyylikkäästi kaikista fanitapahtumista. Mutta mun on tärkeää nyt mennä auttamaan Annieta sen tehtävän kanssa. Se on tärkeää. Ja jos siellä olisi ollut hirveä kasa muita ihmisiä mukana, niin se ei olisi onnistunut välttämättä niin hyvin. Joten sen takia mun oli nyt tehtävä tolleen. Missäköhän Annia on täällä? Annian auttaminen ei ihan onnistunut, mutta Mä yritin. Okei, ton piti niinku jatkaa tän video, mut mä en oikein sitä on jaksa enää jatkaa tätä, joten mä lopetan tän tähän. Mä tein täs 3 kisaa. Vitsi, mä oon hyvä. Yes. Kiva, kun katsoit tän hienon koulutusvideon. Me nähdään ensi videossa. Se olisi moikka!